pyritään tuottamaan ja tekemään tutkimuksia, joiden avulla tulee tuotekehitystä, erilaista tietoa ja teknologiaa, jota voidaan sitten siirtää käytännössä sinne elinkeinoelämän ja muiden tiedon ja teknologian tarvitsijoiden käyttöön. Meillä on sekä osaaminen että teknologiateollisuus, joka mahdollistaa kilpailukykyisen ja kestävän biomassan kasvattamisen, käytön ja jalostamisen tulevina vuosina ja vuosikymmeninä. Ilmastonmuutoksella on dramaattisia vaikutuksia yhteiskuntaan, talouteen ja luontoon. Nyt näyttää, että Pariisin ilmastosopimuksen jälkeen ilmastotoimissa on lähdetty tosissaan liikkeelle. Pillerit ei riitä, pitää olla syötävää ja juotavaa. Mä oon tuolta Uudestakaupungista kotoisin, niin meillä oli melkein aina silakkaa ja perunaa. Ja vaikka ruoka olisi kuinka terveellistä, jos se on huonon makusta, niin sitä ei käytetä. Mikäli aidosti halutaan siirtyä biotalouteen, meidän on kyettävä moninkertaistamaan biomassan tuotanto nykyisellä metsäpinta-alalla tai maapinta-alalla. Puhutaan ocean forestrystä. Tietoisesti käytetään sitä veden alla olevaa pinta-alaa hyväkseen ja siellä voidaan sitten tuottaa energiaa tai viljellä erilaisia kaloja tai tuottaa rehun raaka-aineita. Sienet on tämmöistä niin sanottu superfoodia. Päästäänkö me sienitutkimuksessa japanilaisten tasolle? Mahdollisuudet olisi. Boreaalinen havumetsävyöhyke ja suomalainen luonto osana sitä voi muodostua biotalouden todelliseksi Eldoradoksi. Visiomme on, että Suomesta tulee biotalouden hotspot maapallolla. Et löytää niitä ylivoimatekijöitä, millä sitten voisi myöskin Suomen elintarviketeollisuus nousta kasvuun. Täytyy ottaa niitä tämmöisiä rohkeita, innovatiivisia steppejä eteenpäin, jotta voidaan kehittää jotain uutta. Siinä on yksi keskeinen elementti, millä voidaan vastata tähän globaaliin haasteeseen ruoan riittävyydestä täällä meidän planeetalla. Suomen metsät ja pellot eivät ole pelkästään biotuotetehtaita tai biomassatehtaita, vaan meille tärkeitä virkistyksen, vaikkapa marjojen, riistan tai yrttien lähteitä. Me Luonnonvarakeskuksessa tutkimme uusiutuvien luonnonvarojen hyödyntämisen politiikkaa, markkinoiden toimivuutta ja erilaisten liiketoimintamallien ja teknologioiden leviämistä yhteiskunnassa. Nämä takaavat siirtymän myös kestävään luonnonvaratalouteen ja alueiden menestymiseen ilmastoviisaasti. Jotta biotalous pääsisi jatkossakin eteenpäin, Luonnonvarakeskus keskittyy biomassan tuotannon kestävään lisäämiseen, mutta myös sitten metsäluonnon monimuotoisuuden turvaamiseen ja monien eri tuotantomuotojen yhteensovittamiseen samalla pinta-alalla. Kaiken tämän toiminnan perustana on luonnonvarojen kestävä hyödyntäminen. Täytyy olla ekologisesti, taloudellisesti, mutta myös sosiaalisesti ja kulttuurisesti kestävää. Se on ainoa tae siihen, että tämä toiminta voi jatkua myös seuraaville sukupolville.